Iloisten sielujen hotelli sai ensi-iltansa 28. maaliskuuta ja 4 muuta esitystä seurasi huhtikuussa. Yleisö ihastui välittömästi musikaaliin ja saman tien ilmestyivät erittäin suopeat arvostelut Helsingin Sanomissa ja Hufvudstadsbladetissa. Teatterikärpänenkin lensi Aleksanterin teatteriin ja piti näkemästään. Tekijöiden tunnelmat olivat luonnollisesti katossa. Vielä ehtii katsomaan. Näytöksiä on kesäkuun alussa ja elokuun lopulla. Mutta nyt päästetään säveltäjä ääneen. Hassua kyllä. Mä olin ihan hirveän tyytyväinen lopputulokseen. Mä tulin tähän projektiin mukaan Reetta Ristimäen pyynnöstä ja olin heti tosi kiinnostunut ja innostunut. Me ollaan Reetan kanssa tehty paljon töitä ja Reetta pyysi mua säveltäjäksi myös 2014 ensi-iltansa saaneeseen Houdini-musikaalin, joten meillä oli kokemusta yhteistyöstä myös tällaisen koko illan musikaalin parissa. Ja tällä kertaa sanotaan näin, että mä vihdoin koin, että mä todella olen valmis myös tarttumaan tähän haasteeseen. Opittiin paljon siitä edellisestä prosessista ja tähän oli kiva lähteä mukaan. Myös aiheen takia nimittäin mun elämäni muutti teini-ikäisenä, kun näin Lontoossa tämän Hugon Kurjiin pohjautuvan Les Misérables, eli suomalaisten Les Misérables musikaalin ja mä rakastuin siihen täysin. Ja oikeastaan siitä saakka mun unelmana on ollut tehdä koko illan musikaalia. Iloisten sielujen hotelli oikeastaan vasta täytti tämän unelman. Ja mua on aina kiihtonut musikaalit ja miksei oopperatkin, joissa on tällainen kuin taustalla on tällainen vahva historiallinen joku murros tai mullistukset ja miten sitten yksittäiset ihmiset siinä elämäänsä elää. Ja tässä tarinassa oli kaikki tämä. Historia kiinnostaa mua ja tietysti Helsinki paikkana tuttu ja 100 vuoden takainen Helsinki on sopivan kaukana, mutta sopivan lähellä. Niin mun mielestä aihe oli historiallinen musikaali, suuri musikaali, oli tosi mieluisa teos. Ja oli vielä vapaat kädet tehdä musiikkia. Ja näin ollen olin tosi mielissäni tästä. Ja varsinkin sitten, kun Virvi sun kanssa tavattiin, niin mun teki vaikutuksen tämä asiantuntemus ja sun innostus, joka liittyy tähän aiheeseen. Mä lähdin suunnittelemaan musikaalia ensinnäkin parin pääkysymyksen kautta. Ensimmäinen nyt oli se, että onko tämä läpisävelletty, mutta kun kävi ilmi, että tässä on nimenomaan tarkoitus olla dialogia, niin ei sitten lähdetty ihan operaa tekemään. Ja päädyttiin siihen, että meillä on laulukohtauksia, ja siis nimenomaan musiikillisia kohtauksia, ei ainoastaan lauluja, mutta ihan kokonaisia kohtauksia. Toki sitten myös pieniä yksittäisiä lauluja. Mutta näin ollen tuli siis tekstiä ja puhetta. Toinen itse asiassa hyvin tärkeä kysymys oli tietysti musiikin tyyli. Mulla ei ole mitään sellaista yhtä tiettyä tyyliä, jota mun pitää joka teoksessa säveltää, koska mä koen, että hyvin erityyppisiin teoksiin tehnyt musiikkia, niin se musiikki ikään kuin etsitään sen teoksen ja tarinan mukaan. Tässä se kysymys oli, koska meillä on niin vahvasti tämä historiallinen Helsinki läsnä, ollaan 20-luvulla. Teksti vilisee viittauksia ja luonehdintoja, millaista oli kieli ja millainen Helsinki oli, mitkä oli ne ajan hengen. Että lähdetäänkö musiikistakin tekemään epookkia 20-luvulla. Ja tavallaan hirveän herkullinen lähtökohta, mutta vähän niin kuin Miserables ja nyt vielä sitten Lontoossa näkemäni Hamilton-musikaali, niin vahvisti sen, että vaikka meillä on
20-luvun Helsinki tosi isossa osassa, niin musikaalissa kerrotaan kuitenkin aina jostain suuremmasta. Me kerrotaan ihmisistä ja ihmiset on enemmän tai vähemmän samanlaisia. Siellä on tunteita, siellä on vihaa, surua, iloa, on vallankumousta ja kaikkea muuta. Niin nämä on teemoja, jotka on sikäli iättömiä, että kun halutaan herättää katsojassa tunteita, niin täytyy käyttää musiikillista kieltä, joka välittää nämä asiat. Toki on aina herkullista, niin kuin tehtiinkin, että käytetään muutamia viittauksia 20-luvun musiikkiin. Kapakassa tanssitaankin siihen tyyliin, että se on ikään kuin läsnä. Mutta silloin, kun kerrotaan todella näiden meidän päähenkilöiden tarinaa, niin musiikki on ehkä lähempänä sitten näitä mun esikuvia, niin kuin nyt sanotaan tämä Miserables. Eli jos nyt pitää jotain aikakausia sanoa, niin vaikka sieltä 80-luvulta ja toisaalta kun hain esikuvia sitten, kun vaikka naiset vaativat oikeuksia, niin siitä tuli vahvat niin kuin vibat tuolta Steven Schwartz ja Wicked-musikaalia. Muita niin kuin tämän vuosituhannen musikaalia, missä on tämän hyvin rock-pop-ote. Et se on mun mielestä se oikea spirit. Annoin itselleen luvan sille rönsyllä hakea vähän vaikutteita eriästä, mutta hakea ikään kuin tämän päivän modernia soundia. Onhan meillä sillä rumpusetti ja sähkökitara ja hyödyntää sitä maailmaa. Ja edelleen seison tämän ratkaisun takana. Itse asiassa se oli mun mielestä aika lopulta ilmeisen hyvä. On ihan ehdottoman tärkeää, että missä tahansa musikaalissa on joku suuri teema. Niitä voi toki olla useitakin, mutta tietysti yleensä joku yksittäinen nousi aina päälle. Ja tässä mun mielestä oli aika selvä pääteema, joka mua ainakin puhutteli heti. Ja joka kävi ilmi heti tuosta, kun luin käsikirjoitustani ensimmäisestä kohtauksesta. Ja se on kahtia jakautuneisuus, jonka symbolina hienosti tässä tekstissäni on pitkä silta. Ja se on jännä, koska pitkä silta jäi jotenkin vainoamaan mua. Ja kun tämän prosessin aikana reissasi Helsingissä, niin se tuli itselläkin joka kerta, kun meni sit pitkän sillan yli. Useimmiten tietysti ali, koska metrolla liikun, mutta miten erilainen se kaupunki edelleen tuntuu olevan, puhumattakaan sitten 100 vuotta sitten, niin kuin tässä tekstissä käy. Ja tämä on teema, joka niin kuin on läsnä edelleen. Tästä puhutaan taas vaalien jälkeen vaikka kuinka paljon. Miten kansakunta voi olla kahtia jakautunut. Jopa meidän päähenkilö on tässä, kokee se ristiriitaa siitä, että hän on jakautunut, hän kuuluu kahdelle puolelle. Se on ihan hirveän mielenkiintoista, koska siitä syntyy ristiriita ja konflikti, ja se on parasta mahdollista ikään kuin aineista tehdä draamaa. Tietysti tässä oli muitakin teemoja. Tämän alle liittyy niin kuin juuri naisten oikeudet ja äärioikeistolaisuuden. Kaikki on musta niin kuin tärkeitä teemoja ja ansaitsee tulla sieltä nostetuksi. Mutta nimenomaan tämä kaksi maailmaa ja Helsingin kaksi puolta. Se oli myös musiikillisesti tosi heti herkullinen ja selvä juttu, että se pitää kuulua ja näkyä musiikissa ja ennen kaikkea, että heti ensimmäinen kohtaus esittelee nämä puolet. Ja tässä ei nyt tarvinnut mitään hirveitä neroleimauksia edes saada, koska sieltä arvaa, että kun tällainen keskustan porvarillinen sivistynyt Helsinki on tietysti sellaista aika duurivoittoista ja kevyttä ja melodista ja duurivoittoista, niin sitten kun mennäänkin sinne toiselle puolelle köyhään ja rikolliseen ja mustaan Helsinkiin, niin musiikki muuttuu tietysti rytmikkääksi ja uhkaavaksi dissonoivaa. Musiikki ei ole enää niin harmonista, siellä on riitasointuja ja puhetyyli erilaista. Eli nämä kaksi asiaa piti kuulua ehdottomasti musiikissa. Se oli se tärkein. Sen jälkeen sitten tosiaan tuli vielä muiden teemojen, niin kuin tämä naisasialiike, niin että mikä on sen musiikillinen ja niin edespäin. Ja ne piti miettiä sitten vielä erikseen. Ja niin kuin aikaisemmin sanoin, niin mun mielestä tärkeämpään kuin se, että naiset tulee laulamaan oikeuksistaan jotenkin valssilla sisään, niin sen pitää vastata sellaista niin nykypäivänä sitä positiivista energiaa. Naiset kahleen ne katkaiskaa ja ottakaa mikä on teidän. Tieto, tarmo ja usko puoliseen. Ne takaavat voittoon meidän. Sillä tulevaisuus.
Mikalla oli niin paljon kiinnostavaa sanottavaa, että haastattelu oli pakko panna kahteen osaan. Jatkoa siis seuraa.